Olemme erikoistuneet homekoiratutkimuksiin ja koirien ilmaisuiden tulkintaan rakenteita rikkomattomin keinoin. Homekoiria kannattaa käyttää aina asuntokaupan ja kiinteistökaupan yhteydessä tai kun olet suunnittelemassa remonttia, jos epäilet kosteusvauriota tai esiintyy tunkkaista hajua tai asukkaat ovat oireilleet. Homeen aiheuttamat oireet ihmisillä voivat olla hyvin monimuotoisia, esimerkiksi päänsärkyä, iho-oireita, pahoinvointia, lisääntyneitä hengitystieinfektioita, väsymystä tai yskää. Koirat on koulutettu hajuerottelutekniikalla, jota käytetään myös viranomaiskoirien koulutuksessa. Koirat palkitaan oikeista hajuista. Kun hajut on saatu opetettua, radalla siirrytään tilaetsintöihin. Kouluttaminen on aikaa vievää ja pitkäjänteistä työtä. Koirat etsivät kohteessa vapaana ohjaajan valvonnassa. Ne ovat innokkaita etsimään. Koirille on opetettu löydöstä ilmaisu, joka saattaa olla esimerkiksi jähmettyminen, maahanmeno tai istumaanmeno. Koira ilmaisee homen hajun. Koira ei osaa kertoa, mitä homettalöytö on tai kuinka paljon sitä on. Selvittäminen jääkin aina ihmisen tehtäväksi. Kun koirat ovat käyneet haistelemassa, käydään löytökohtat läpi yhdessä tilaajan kanssa. Löytökohtia voidaan tarkastella tilanteesta riippuen pintakosteuden tunnistimella. Lämpökameraa voidaan käyttää, kun ulkoilman lämpötila on riittävän alhainen, ja se onkin osoittautunut todella hyväksi apuvälineeksi. Etsittävistä tiloista mitataan paineerot ja olosuhteet, jotta tiedetään, miten ilma liikkuu tiloissa. Myös savusta on joskus apua, kun tutkitaan ilman liikkeitä. Ilman liikkeiden tunnistaminen onkin tärkeää ja helpottaa jatkotutkijan työtä. Koiriemme avulla on löytynyt muun muassa kattovuotoja, seinien sisällä olevia putkivuotoja, seinävaurioita, piileviä rakennusvirheitä ja myös jo vanhoja jo kuivuneita kosteusvaurioita. Homekoira on tehokas ja edullinen tapa selvittää mahdolliset mikrobivauriot. Annamme mielellämme lisää tietoa. Ottakaa yhteyttä.